Se Bjurstrand vai oliko se Holmberg? No mä tiedän, että sulle kerrottiin ennen kuin sä tulit tänne sulle. No, ei oo kiirettä, mä voin istua täällä koko ajan. Liisa. Nyt vähän vittumaista. Jos sä kuolisit tähän. Ja sit sun Liisa tulee tänne ensi viikolla paatilla. Ja löytää sut tän. Jätä mun tytär tästä. Lauri, perkele! Kyllä nyt tiedät, että mä en voi kuulustella kunnolla, jos mulla on alhainen verensokeri. Skitsahdan se on ihan täysin. Otapa tuo Lauri tuosta pihalta ja käy Alepasta hakemaan vähän lisää snacksia joukossa. Joo, haluatko sä niitä normaalisuolattuja vai niitä chili-juustonacho-maustisia? Oot sä nyt ihan vajaa. Kyllä sä nyt tiedät, että mä saan niistä chili... No vittu just niistä! Menee vatsa ihan sekaisin ja tulee ihan hirveet ilmavaivat. Jos sä nyt muistat, mitä kävi viime kesänä Päijänteellä. Joo, chori bosh. Ai hei! Ota samalla pari tuollaista jokeripokeriarpaa. No. Mulla on sellainen tunne, että tänään mulla on hyvä tuuri. Ja jos mä en voita jokeripokerissa tupla super megavoittoa, niin se on kuule sun vika.